mennään pykälään 22, joka uuden työjärjestyksen mukaisesti on vuoden 2012 kunnallisvaalien valtuutetut ja varavaltuutetut. Ja siitä päätösehdotus merkitään tiedoksi sivulla 60. Ja ei pyydettyä puheenvuoroa, niin päätän keskustelun ja päätösehdotuksen mukaisesti merkitään tiedoksi. Ja näin ollen, ennen kuin päätän tämän 12. päivän marraskuun kokouksen, niin totean myöskin, että huomiselle kaupunginhallituksen listalle on tulossa päätösehdotus siitä, että ensi viikon maanantain 19. päivä marraskuuta kaupunginvaltuuston kokous peruutetaan. Sen takia, että olemme tänään olleet sen verran ahkeria johtosääntöjä ja kaikkien muiden osalta, että ensi viikon 19. marraskuuta kaupunginvaltuuston kokousta ei nähdä järkeväksi kutsua koolle, koska asioita ei ole niin paljon, että se koolle kutsuminen olisi järkevää. Ja oletamme ja luotamme siihen, että kaupungin hallitus huomenna päättää tämän asiakohdan. Ja näin ollen näemme sitten tällä kokoonpanolla seuraavan kerran joulukuussa 10. päivä kello 17. Kokous on päättynyt. Anteeksi vielä, että ei tule sekaannusta, niin eturivissä erittäin hyvin valtuutetut kuuntelivat puheenjohtajaa ja näimme silloin 10. joulukuuta kello 9.